Yleensä näiden arvioiden alkuun mä selitän lyhyesti elokuvan juonen, jotta katsojat pääsee edes jossain määrin kärryille siitä, missä mennään, mutta koska jokainen teistä on nähnyt ainakin oletettavasti kaksi ensimmäistä Terminaattoria, niin mun ei edes oikeastaan tarvitse tehdä tuota kuvailua tämän elokuvan kohdalla. Ihmiskunnan tulevaisuus on uhattuna koneiden noustessa valtaan, vain yksi ihminen pystyy nousemaan vastarinnanjohtajaksi, tulevaisuudesta saapuu tappajarobotti tuo ihmisen perään nykypäivää ja luvassa on paljon taka-ajoja, paljon räjähdyksiä ja bla bla bla, kyllä te tiedätte. Terminator Dark Fate on elokuva, jota kohtaan mulla oli ennen sen ilmestymistä suht maltilliset, mutta osittain jopa toiveikkaat odotukset. James Cameronin toimiminen elokuvan tuottajana sekä Deadpool-ohjaaja Tim Millerin hyppääminen elokuvaohjaksiin tuntui paperilla melko toimivalta kombolta, eikä Linda Hamiltonin paluu Sarah Connorin rooliin heikentänyt elokuvan osakkeita etukäteen yhtään, vaan päinvastoin. Vaikka T2:n jälkeiset osat ovatkin olleet toinen toistaan tyhjänpäiväisempiä, mun sisällä kytii vielä pieni toivon liekki sen suhteen, että Cameronin paluu sekä etukäteen annetut lausunnot siitä, että tämä olisi virallisesti elokuvasarjan kolmas osa, olisivat tarkoittaneet sitä, että Terminator palaa vihdoin ruotuun ja ottaa takaisin paikkansa skifi-toiminnan lippulaivana, eli juurikin sen genren, jonka pioneereja sarjan kaksi ensimmäistä osaa ehdottomasti ovat. Mutta vaikka Dark Fate jättääkin taakseen T2:sta seuranneet jatko-osat, vaikka se tuokin takaisin Linda Hamiltonin, James Cameronin ja Arnold Schwarzeneggerin, ja vaikka se sisältääkin aikaa jo ripauksen siitä alkuperäisleffojen hiostavasta tunnelmasta, on se silti edeltäjiensä tapaa äärimmäisen epätasainen ja ajoittain pahastikin ontuva elokuva, joka ei onnistu tuomaan Terminator jatkumoon mitään uutta ja mielenkiintoista, eikä sillä toisin sanoen ole minkäänlaisia perusteluja olemassaololleen tai tarpeellisuudelleen. Lähdetäänpä kuitenkin posilla liikenteeseen, vaikka tästä osiosta ei tulekaan erityisen pitkä. Tällä kertaa elokuva on saatu pitkästä aikaa mukaan edes ripauksen verran kiinnostavia hahmoja, ja jo pelkästään tuo saa elokuva erittäin tutuoloisen taka-ajoasetelman tuntumaan edes jossain määrin kiinnostavalta. Mä puhun tarinasta kohta lisää, mutta todettakoon, että tällä kertaa tähtäimessä oleva naiskolmikko onnistui voittamaan ainakin mut puolelleen sen verran, että mä huomasin jopa välittäväni heidän kohtaloistaan. Tämä elokuvan Kyle ja Sarah, tai T-800 ja John, ovat Mackenzie Davisin Grace sekä Natalia Reyesin Dani, ja vaikka kaikki kaksikon kokema onkin nähty jo monta kertaa tämä elokuvasarja aikana, jotenkin tuo touhu onnistui taas nappaamaan otteeseensa pitkästä aikaa, ja fiiliksiä boostasi toki kummasti se, että mukana heilu myös se aito ja alkuperäinen Sarah Connor, eli Linda Hamilton, eikä Sarah ole juurikaan muuttunut sitten T2:n, paitsi nyt ehkä vähän sarkastisemmaksi ja vittumaisemmaksi. Elokuvan keskivaiheella mukaan liittyy myös Arnold, ja vaikka tuon legendan näkeminen saa aina aikaa hyviä fiiliksiä, Arskan läsnäolo tässä elokuvassa tuntui melkoisen väkinäiseltä ja semmoselta, että juone oli pitänyt vaan väkisillä keksiä jonkinlainen käänne, että näitä vanhoja kasvoja saataisiin mukaan hinnalla millä hyvänsä. Arnoldin karisma on edelleen tallella, mutta jälleen kerran suoritusta koitettiin vesittää mahdollisimman paljon ontuvalla huumorilla, jota on ollut ilmeisesti pakko saada mukaan jokaiseen Terminaattoriin sen jälkeen, kun T2:ssa nähtiin ne parit hauskat one-linerit. Enpä ihmettelisi kyllä yhtään, vaikka Arska olisi jopa itse vaatinut sopimuksen tekovaiheessa, että muistakaa nyt sitten, että mun pitää saada niitä hauskoja heittoja sinne väliin. Mutta joo, kiva kun tulit Arska taas takaisin, mutta kyllä sun vahvuudet on jossain ihan muualla kuin vitsien murjomisessa. Myös eräs toinen elokuvasarja aiemmissa osissa nähty hahmo tekee lyhyen paluun elokuva-aikana, mutta ei todellakaan sillä tavalla, mitä olisi voinut etukäteen odottaa, ja kun tuo lyhyt hetki koitti leffa alkupuolella, niin mä en voinut kuin katsoa suu auki, että jaaha. Päätitte sitten tehdä ihan saman radikaalin ratkaisun, eli toisin sanoen älyttömän mokan, kuin eräs toinen skifi-toiminnan klassikkosarja aikanaan. Myös elokuvan toiminta on paikotellen toimivaa, ja etenkin alkupuolella nähtävä pitkä ja monivaiheinen taka-ajo sai jopa fiiliksen nousemaan, että hitto, tässäkö ollaan ihan oikeasti saatu mukaan sitä aitoa Terminator-fiilistä. Innostus on kuitenkin turhaa, sillä mitä pidemmälle Dark Fate etenee, sitä enemmän se alkaa kompastella niihin nyky-action-elokuvien sudenkuoppiin, tunkemalla ruudulle vain mahdollisimman paljon sälää ja uskoen, että mitä enemmän me pistetään nyt tässä näitä CGI-juttuja paskaksi, sen paremmalta se tulee näyttämään. Jossain vaiheessa nuo silmiin pistävän keinotakoiset räjähdykset ja ties mitkä greenscreenien edessä suoritetut nujuamiset rupesivat haukotuttamaan ihan tosissaan, ja loppukliimaksiksi tarkoitetun loppusuoran aikana mä huomasin vaan ajattelevani, että hoitakaa tämä homma nyt oikeasti jo loppuun, koska kaikki aistit rupes olemaan jo täysin turrana kaiken vyörytyksen jäljiltä.
Räjäytellessään kaikkea mahdollista paskaksi, Dark Fate tuntuu myös unohtavan, että eihän alkuperäisessä Terminatorissa ollut missään nimessä kyse pelkästään toiminnasta, vaan pohjimmiltaan olivat erittäin hyvin kirjoitettuja tarinoita, ja nimenomaan tuolla osastolla Dark Fate ontuu kaikista pahiten. Elokuva tuntuu suorastaan aliarvioiva sarjan faneja, olettaen, että kunhan nyt toistetaan sitä samaa vanhaa mahdollisimman tarkasti, niin kukaan ei varmasti suutu, mutta tuo seurauksena leffa tuntuu vain hiilipaperikopiolta kahdesta ensimmäisestä osasta. Paikotelle leffa tuntuu etenevän täysin copypaste-meiningillä, ja tietyt elokuvasarjan aiemmat tutut kohtaukset toistetaan melkein yksi yhteen, mitä nyt hahmojen nimiä ja tapahtumapaikkoja on vähän muuteltu. Kaikki elokuvan niin sanotut huippuhetket on nähty jo aiemmin, ja vieläpä huomattavasti paremmin tehtynä, ja sen sijaan, että Dark Fate koittaisi tuoda tähän saakka edes jotain uutta, se tyytyy vaan kumartelemaan Cameronin alkuperäistarinoille, esittelemättä ensimmäistäkään innovatiivista ideaa. Se, että Sarah Connorista on tehty vähän badassimpi, se, että elokuvan pahiksesta on tehty vähän T-tonnia kehittyneempi, tai se, että T-800:sta on tehty taas vähän humoristisempi, ei ole mitään uutta ja innostavaa, vaan ainoastaan vanhojen ideoiden mielikuvituksetonta kierrätystä. Vaikka mä en ookaan mikään Terminator Salvationin suuri fani, niin näin jälkeenpäin ajateltuna sille täytyy nostaa hattua jo pelkästään siitä, että se sentään yritti luoda jotain uutta ja tarjota jotakin muuta kuin vanhaa tuttua taka-ajoa. No munillehan sekin meni, mutta yrityksen puutteesta sitä ei voi ainakaan syyttää. Isossa kuvassa se niin sanottu ongelmahan kuitenkin lopulta se, että Terminator 1 ja 2 kertovat aikoinaan tämän tarinan jo niin hyvin ja selkeä alun ja lopun kautta, että siihen on yksinkertaisesti vaikea enää lisätä mitään ilman, että se tuntuisi väkinäiseltä ja pakotetulta. Kun hyvä tarina saadaan loppuun, se kansi pitäisi ehkä vaan joskus sulkea lopullisesti, eikä yrittää väkisillä lisätä se aikajanalle mitään uutta. Mutta niin kuin ihmiskunta kai opi koskaan tuossa tarinassa, tokkopa elokuvayhtiötkin oppivat lopettamaan Terminator saaga sorkkimista. Kaikesta tästä öyhötyksestä voisi varmasti päätellä, että mä kutakuinkin vihasin tätä elokuvaa, mutta ihan näin jyrkkiä fiiliksiä leffa ei sentään herättänyt. Sillä on ehdottomasti hetkensä, mutta kaiken kaikkiaan se on vaan liian varman päälle pelaava ja riskejä pelkäävä toimijakseen minä muuna kuin haaleana nostalgiatrippinä, ja kaiken kaikkiaan mun on aika vaikea nähdä, että kuka tästä elokuvasta innostuisi ihan tosissaan. Vanhoille faneille se ei anna mitään uutta, tai mitään muutakaan, mitä ei olisi tehty jo aiemmin paremmin, ja sitten taas toisaalta mitään uusia katsojia on melko vaikea noukkia enää mukaan, kiitos elokuvasarja sekavien vaiheiden ja näiden vanhojen kasvojen läsnäolon. Toisin sanoen kyseessä on jonkinlainen kompromissi, joka koettaa yhdistellä sekä mukamas uutta ja vanhaa, mutta niin kuin usein aiemminkin, kompromissit eivät herätä tunteita oikein mihinkään suuntaan, ja lopputuloksena on haalea huttua, joka ei anna lopulta kenellekään yhtään mitään. Dark Fate ei ole mikään totaalinen rima-alitus, mutta sen suoranainen tylsyys tekee siitä melkoista pakkopullaa, ja ainakin itse jouduin melkeinpä pinnistelemään, että pysyi hereillä elokuvateatterissa sitä kattoessani, ja tuo ei ole todellakaan se reaktio, mitä itse Terminator-elokuvilta odotan. Joten Dark Fate on jo kolmas kerta, kun tätä elokuvasarjaa koitetaan käynnistellä uusiksi T2:n jälkeen, mutta kuten kahdella aiemmallakin kerralla on käynyt, uuden trilogian ekaksi osaksi tehty elokuva on saanut sekä fanit että kriitikot melko apeiksi, ja kun taloudellinenkin vastaanotto on ollut erittäin nuiva, näyttää vahvasti siltä, että myös tämä uusi yritys jää lähtökuoppiinsa, eikä jatko olisi luvassa tälläkään kertaa. Ottaen huomioon James Cameronin, Linda Hamiltonin sekä Arnold Schwarzeneggerin iät, mä pitäisin aika todennäköisenä, että tämä oli kyseisen trion viimeinen paluu elokuvasarjan pariin, joten jos, ja uskaltaisinpa melkeinpä väittää, että kun Terminatoria koitetaan sitten taas joskus tuoda uusiksi takaisin, asialla ovat jo täysin uudet tekijät, joilla on toivottavasti tarjottavana jotakin todella tuoretta ja aidosti kekseliästä kulmaa, koska tällaisenaan tämä tarina on rutistettu jo täysin kuiviin. Dark Fate petraa jonkin verran edeltäjiinsä verrattuna, mutta isossa kuvassa se ei muuta millään tavalla Terminator-elokuvasarjan hierarkiaa, eli edelleen ovat olemassa ne kaksi täydellistä mestariteosta, ja sitten todella pitkän pudotuksen jälkeen jossain lattian tasolla lymyilevät nämä muut jatko-osat. Muutama edeltäjänsä tavoin Dark Fate on elokuva, jonka jokainen Terminator-fani voi katsoa läpi kerran ja unohtaa se olemassaolon parissa viikossa, ja vaikka historian kulkua on muutettu näissä elokuvissa jo useaan otteeseen, oikeassa elämässä tämä elokuvasarjan tulevaisuus näyttää edelleen yhtä synkältä kuin aiemminkin.